Oletteko te tehnyt syntiä? Kerroppa. Tuolla... Sanoppa. Minä sanon sitten montako Aave Mariaa sun pitää lukia. Niin. Tuolla oli... Roomassa kerran, niin... Siellä on se kirkko, jossa mennään antaa niin kuin synnit sanomaan sinne koppiin. Ja sitten pappi sanoo, montako Aave Mariaa pitää synnistä katsoa. Ja sille papille tuli kesken kaiken paska hätä. Ja siinä oli suomalainen Amerikan autoilija lomamatkalla eukkonsa kanssa. En muista minkä merkkisellä autolla, mutta Amerikan auto kumminkin. Ja se käveli siellä kirkossa ja pappi sanoi, tuuppa sinä hei vähäksi aikaa tuuraa mua, kun mulla on niin kova paskahätä, että pitäisi päästä käymään vessassa. Ja suomalainen kysyi, mitä mä teen sitten? No eikä, kuuntelet niitä synnit ja sitten katsot kirjasta, montako Aave Mariaa pitää lukia. No, se katsoi siitä, että joo, selvä juttu, meihän paskalle ja se jäi sinne koppi. No ensimmäinen tuli kertomaan syntiä, että mähän on tehnyt huorin ja naapuriemännän kanssa harrastanut seksiä. Ja... Aha, huorin, kolme Aave Mariaa. Se luki kolme Aave Mariaa ja synnit oli anteeksi annettu. Ja näin meni hommat läpi ja sitten tuli yksi isäntä, että hän on nainut naapurisäntää perseeseen. Voi vittu, ei täällä semmoista oo. Mitä minä nyt teen? Se haukas sitä verhoa ja käytävällä meni semmoinen pieni kuoripoika, niin sanoi, että mitä se pappi on antanut tuosta takapuolen naimisesta? Sipsiä ja limukkaa, sanoi poika. Tai siellä on vanha vitsi taas sitten, että mä oon täynnä korvettemiehiä. Vielä sen virren. Oi, muistanko vielä sen virren, jota lapsena laulettiin, kun yrki ikkuna liikkuu, se virsi se viihdyttiin. Viva!
Pistäkääpä aplodit rumpalille kanssa.